Tämä kirkko on neljäs kiisakirkko. Nähdään tuolla, kun on muut kiisakirkko. Ensimmäinen yhdessä on tämä takana ollut. Se piti kokea sen hyvin, paaluttaminen alle matkustaminen. 3,5 vuotta paaluttaminen. Ruinat paaluttu 100 metrin syviin. 100 metrin. Ja paalun pituus oli 6 metrin. Latva alkaa vielä 3 metrin. Kuten se on järjestä tammeen tai näin. Thank you.